Ja autot on muualla. Okei. Oikeesti se kestää niin kauan. Mistä sulla on? Anteeksi, sähän tulisit niin. Mitä? Miksi sä oot myöhässä? Hei. Miksi sä oot myöhässä? Koska... Mä oon myös, koska te et tuttu mun sinne auton kyytiin ja mun piti kävellä! Relaa vähän sen oikeesti! Niin just relaa! Kyllä mä relaan, mutta te ärsytätte mua liikaa! Oikeesti! Voit saa hiljaa, voit saa hiljaa. Voitteko te oikeesti olla? Ja. Niin. Lauletaanko joku laulu? Okei, ei sitten. Auto on täällä. Osoitan. Hyi! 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 Sorry. Tiedättekö te mitä? Sä oot sika. Alina on sika! Sä oot sika. Mistä sä ymmärrät, että tiputit mut? Tiedätkö mitä? Sä oot sika. Sä oot sika, oikeesti sä! Sä oot sika, Ali! Sä oot sika. Voitko olla hiljaa? Sun takia se lähti! Sun.
Mä en vaan. Heippa, heippa.